Oliko se näin? Aloita. Siis tämmöinen. Moi Janita. Moi Eila. Mikä sun elämäntehtävä on? Toi on aika iso kysymys. Mutta ehkä se on tällä hetkellä nyt kuitenkin vaikka tää podcast. Mikä tää podcast on? Tää on self-help-opas ja me jokaisessa jaksossa käsitellään yksi self-help-opas. Mikä meillä on tänään käsittelyssä? No, se on vähän tuohon alkukysymykseen liittyvä Riikka Pajusen omaa tehtävää etsimässä. Jep. Tää on julkaistu 2019. Ja Riikka Pajunenhan on tällainen uravalmentaja ja hänellä on tämmöinen yritys kuin Montevista. Ja hänen elämän tehtävänsä on auttaa muita ihmisiä löytämään elämän tehtävänsä. Hän tajusi tämän, kun hän oli Thaimaassa etsimässä itseään. Oliko se Taimaassa? Joo, se oli Thaimaassa. Okei. Jonnekin minä sen kirjoitin ylös. Siellä oli sellainen hotelli tai paikka, jonka nimi oli Montevista. Hän oli vaikuttunut ja inspiroitunut. No tosiaan vähän semmoista alkuspiikkiä tähän, että vaikka tämä jakso varmaan on ensimmäinen, mikä me julkaistaan, niin todellisuudessa tämä tulee olemaan viimeinen, mikä me äänitetään, koska tässä on ollut pieniä tämmöisiä teknologisia vaiheita. Kyllä, sanotaan näin, vaiheita. Ja ei tietenkään siis viimeinen, vaan viides. Kyllä, viimeisin. näitä tulee vielä monta, toivottavasti. Ja siis tämä kirja päätyi sillä tavalla tähän podcastiin, että mä esitin mun terapeutille idean tämmöisestä self-help-opas podcastista. Ja hän sitten ojenti tän ja oli silleen, tuosta, siinä on sulle materiaalia. Ja sitten mä luin tän ja tästä inspiroituneena mä otin sitten yhteyttä mun verkostoon, eli Eilaan. Oi, mä oon niin imarreltu, että mä oon sun verkostoon. Kyllä. Kyllä, sparrausryhmä jopa. Sparrausryhmä. Siihen tullaan myöhemmin. Tässä on työkalu sparrausryhmä. Voidaan tulla siihen jo nyt. Nimittäin, muahan inhottaa tämmöiset sparraus ja työmarkkina-arvo ja muut tällaiset sanat. Mutta se työkalu sai mut kuitenkin miettimään sitä, että hetkonen, minkälaisia ihmisiä, ketä ihmisiä mä tunnen, jotka on kiinnostuneita tästä samasta alasta, jotka on kiinnostuneita tästä samasta tekemisestä, mitä mä haluaisin tehdä. Ja koska me oltiin tehty humanistiselle osastolle Itä-Suomen yliopistolle podcast-jakso. Kyllä. Yhdessä Pin ja Kuntolan kanssa. Ja sitten muita opiskelijoita teki muita jaksoja. Niin mä tiesin, että Eilalla ei varmaan muutakaan tekemistä, niin Anteeksi. Mut joo. Ja sun kanssa oli mukava myös tehdä Kiitos, töitä. mä odotin. Niin on minunkin kanssa on tähän asti ollut. Ai. Ja no mä niin. Eli tietyllä tavalla tämä kirja on siis syy tämän podcastin olemassaoloon. Kyllä. Joten olemme tärkeän äärellä. Niin, ja minä suostuin olemaan sparrausryhmä. Kyllä. Kyllä, ja siis sparrausryhmähän on tosiaan tämmöinen ihan termi, jota Pajunen käyttää tässä kirjassaan. Mulla oli täällä kuule sivu 40. Mä oon valmistautunut. No niin, työkalu, perusta oma sparrausryhmä. Kyllä. Mulla tuli mieleen, kun sä sanoit, että sulle tuli tästä aluksi vähän semmoinen, et yhtään fiilannut tätä kieltä tai... Ja siis, jos sitä lähestyy tuolta kannalta, niin kyllä samaistun tuohon. Mutta mulle kyllä tämä niinku idea oli tosi... Tästä oli yksi mun lempiasioita, kun mä luin tän ekan kerran. Niin tää jäi mieleen. Et jotenkin tää oli yksi semmosia jotenkin tosi konkreettisia työkaluja. Ja no ehkä mä vaan ihmisenä tykkään siitä ajatuksesta, ettei kaikkea tarvi yksin keksiä. Niin. Mun mielestä se on ihanaa, että ei tarvi yksin keksiä asioita. Kyllä. Jos mennään heti tavallaan syvään päätyyn, ennen kuin puhutaan edes kirjan rakenteesta, niin tähän sparrausryhmähän kuuluu, tämä Pajunen on perustanut sen Marshall Rosenbergin tämmöiselle non-violent communication, eli väkivallattoman vuorovaikutuksen periaatteelle, jolla tavallaan
sanotaan, että ihminen on onnellisimmillaan silloin, kun hän on sanonut tai tehnyt jotain, joka on jollain tavalla rikastuttanut toisen elämää. Eli tämmöinen niin kuin positiivisuuden kierre. Totta. Kyllä. Ja täällähän sanotaan, että olen hahmottanut verkostoitumisen periaatteet näin. Auta, niin sinua autetaan. Kysy, niin sinulta kysytään. Kiinnostu, niin sinusta kiinnostutaan. Niin ehkä se pointti tässä oli se, että mulle tämä avasi verkostoitumisen termiä jotenkin ekaa kertaa silleen inhimillisesti. Vihataanko me myös verkostoitumissanaa? No, ehkä toi on se juttu, että se on niin välineellistävää ja semmoista jotenkin epäinhimillistä. Ja sitten tässä se oli ensimmäistä kertaa silleen, että niin se on vaan sitä, että mä juttelen ihmiselle. Tai myös se, että se ei välttämättä tarkoita, että pitäisi jotenkin tuntea oikeat tyypit. Tuntea oikeat tyypit tai tehdä bisnestä, vaan se on nimenomaan se, että riittää, että on kiinnostunut muista ihmisistä. Ja sitten se on sitä, että sulla on ystäviä, joille sä voit lähettää sun työhakemuksia ja olla sillä, että miltä tää sun mielestä kuulostaa. Sen ei tarvi olla mitään sellaista toimitusjohtajapönötystä, en mä tiedä. Niin kuin se verkostoituminen sanana antaa sellaisen kuvan. Et esimerkiksi Riikka Pajunen puhuu hänen siis niinku tyttärestään ja tästä 5 miksi-kysymystä. Ja on hänen tyttärensäkin hänen verkostoaan, koska se auttaa Riikka Pajusta kyseenalaistamaan omia ja pohtimaan syvällisesti omia tavoitteitaan, unelmiaan. Niinpä. Käydäänkö me ne miksi-kysymykset vielä myöhemmin läpi? Koska mä halusin tässä alussa vielä puhua tästä sisällysluettelosta, että mikä kirja tämä on. Joo. Eli tämä on siis omaa tehtävää etsimässä, löydä vahvuutesi ja intohimosi. Riikka Pajusen kirja. Ja tämä siis tämmöisellä, tässä on 7 lukua. 7 askelta. 7 askelta, se on se sana, mitä etsin. Jossa niin kuin ensin opetellaan, että tämä on siis suunnattu nimenomaan alanvaihtajille. Ja omaa uransa pohtiville, ehkä varmaan opiskelijoille myös. Jep, esimerkiksi itse olen opintojen loppusuoralla ja tämä on sillä tavalla hyvään saumaan sattuva kirja. Kyllä, samaten. Ja jotenkin tässä pohditaan, just lähdetään liikkeelle siitä, että miten löytää innostuksen. Kyllä, miten pohditaan ensinnäkin, mistä olen edes kiinnostunut ja sitten edetään sitä kautta vahvuuksiin. Ja sitten, miten sitten konkreettisesti se käännetään sitten työksi. Ja sitten loppukirja on sitten tämmöistä niinku varsinaista niinku työnhakuprosessia. Joo, siellä on CV-vinkit ja osaamismatriisi, jota en ole vieläkään tehnyt, vaikka puoli vuotta sitten aloitettiin tämä. Niin tässä on tosiaan meillä tämmöinen puolen vuoden reflektiotauko ollut, että me ollaan ekan kerran äänitetty tämä jakso 6 kuukautta sitten ja sitten se on kadonnut ja tehdään nyt uudelleen. Niin meillä on varmaan paljon siihen viittaavia ajatuksia. Jep. Mikä sun ensivaikutelma tästä kirjasta oli? Haluan muistuttaa sinua nyt tästä. Palaan nyt mielessäni. Haluan muistuttaa sinua nyt tästä. Kyllä, palaan sinne. Ai, okay. Onko kukaan sanonut sinulle viime aikoina, että olet erityinen? Sinä olet. Me kaikki olemme. Joo, siis toi tulee ihan ensimmäisillä sivuilla tässä kirjassa. Mä muistan, mä silloin 6 kuukautta sitten aika iso osa sitä ekaa jaksoa oli, että tämä tyyli on aika tämmöinen imelä. Tai meillä oli niinku vaikea päästä tämän tyylin sisään. Ja aluksi ainakin mulla tulee semmoinen luonnollinen vähän kavahdus pois tuosta tuommoisesta vahvasta puhuttelen juuri sinua ja sinä olet erityinen. Rakas ystävä. Rakas ystävä, hän puhuttelee lukijaa vahvasti niin kuin just tän on kerran. Lämpimästi ja ystävällisesti. Ja se voi olla myös vaan luonnekysymys, mutta mulla se aluksi aiheutti vähän semmoisia vaikeuksia. Mutta kieltämättä niin kuin kaikissa kirjoissa, niin sitten mä totuin ja lämpenin sille, kun tämä eteni. Joo, ja nämä työkalut on siis niin kuin tosi hyviä. Nimenomaan se on just ehkä se juttu, että se on ehkä osa sitä matkaa se, että hyväksyt sen, että jotenkin matka. Käytin sanaa matka. Mutta siis se, että se on niin kuin, sitä tässä on oppinut, se on vähän niin kuin terapiassakin sanotaan. Tai usein on, että pitää vaan hyväksyä, että okei, olet erityinen tai jotenkin semmoinen. Että
tuntuu kliseiseltä ja väärältä ja jotenkin kauhean teennäiseltä. Mutta sitten ei tässä just se on totta. Jotkut kliseet vaan on totta. Niin. Ne on syystäkin kliseitä. Tai vaikka ne ei olisi totta, niin ne on jotain, mitä nyt tässä vaan tarvitaan. Jep. Niin kuin vaikka, siis mun mielestä on totta se, että kaikki osaa jotain. Kaikilla on jotain vahvuuksia. Ja vaikka se tuntuisi niin kuin luotaan työntävältä, kun se kirjoitetaan värikkäällä fontilla isoilla kirjaimilla siihen sivulle, niin sitten se, jotta pääsisi eteenpäin tuossa kirjassa, niin se pitää jotenkin sisäistää. Mutta tämä on siis muuttunut puolen vuoden aikana. Puoli vuotta sitten mä olin vielä aika paljon skeptisempi. Joo. Että olemme pehmenneet ehkä. Tai ehkä me ollaan pehmenneet. Ootko sä? Oon. Ja siis mä olin tänä aamuna mun elämäni ensimmäisessä ihan aikuisten oikeassa työhaastattelussa. Mä oon aina ennen mennyt työhaastatteluun sillä tavalla, että mä oon periaatteessa jo saanut sen paikan, että mä menen sinne allekirjoittaa työsopimusta. Niin tää oli ensimmäinen. Joo, ensimmäinen ihan siis niinku oikea aikuinen. Ei ihmettä jännitti. Joo. Niin mä kävin mähän tein siis eilen sellaisen kiinnostuskartankin. Eiku vahvuuskartan, mitä tässä suositeltiin. Ja mä en ottanut sitä tähän, mutta mä kaivan sen. Nyt, vau. Mä tein tällaisen niin A4 kokoisen vahvuuskartan, johon mä laitoin luonnonlahjakkuudet, vahvuuteni muiden mielestä, onnistumiset, opiskellut tiedot ja taidot, luonteen vahvuudet, sit mitä mä rakastan tehdä. Ja mä löysin tosi paljon sellaisia asioita. Sivulla 101 tässä kirjassa. Eli tosiaan siinä on eri kategorioita, joihin sä sitten listaat. Joo. Haluatko sä jakaa jotain? No mä laitoin luonnonlahjakkuuksiin. Mä mietin sitä, että missä mä oon ollut aina hyvä. Mitä mä oon lapsenakin osannut. Niin, ja mä laitoin niihin, että mielikuvituksellisuus ja sitten muiden huomioiminen. Ja sitten mä kirjoitin, että mä rakastan kirjoittaa, puhua, kuunnella, jäsennellä. Rakastan huumoria. Ja sitten mä saisin kirjoittaa myös noista opinnoista, että kun mä oon käynyt kirjoitusviestinnän kurssin, niin mä siis opin siellä kirjoittaa sähköpostiviestejä. Ja sehän on hirveän tärkeä kaikissa, aika monessa työpaikassa. Todellakin, äärettömän tärkeä. Tämä tuli täydelliseen saumaan, koska meillä on nyt tämmöinen oikeasti tapaus, että sä oot oikeasti nyt käyttänyt tätä kirjaa oikeassa elämässä. Koetko sä, että siitä oli hyötyä sun tänään haastattelussa? Kyllä mä koen, koska mä en katsonut näitä mun muistiinpanoja. Ne oli mulla mukana, mutta mun ei tarvinnut katsoa näitä. Ne oli mulla tuoreessa muistissa, että näitä asioita mä osaan, näissä mä oon hyvä. Tuossa kirjassa oli myös puhetta siitä, että kun kerrot jostain epäonnistumisista, niin kerro myös, että miten selvisit niistä. Niin kun kysyttiin, että missä sä oot, mitä vaikeuksia on ollut tai haasteita tai mistä sä et ole tykännyt, niin sitten mä osaisin myös kertoa, että miten mä pääsin niistä yli ennen kuin sitä edes kysyttiin. Tosi hyvä. Ja sitten tässä oli myös tämä, kun ainahan kysyt, että miksi haluat tätä työtä, niin sitten mä käytin tätä miksi eteenpäin menemistä. Käydäänkö se läpi tässä Joo, kohtaa? 5 miksi-kysymystä. Se oli mun ehkä kans mieleen jäävin osa tätä kirjaa, yksi niistä. Tosiaan sivulla 82. Tämä on siis tarkoitettu just siihen, että jos sut kysytään, että miksi sä haet just tätä työtä, sitä voi laajentaa just siihen, että ylipäätään miksi teet yhtään mitään. Eli Pajonne oli puhunut pienelle tyttärelleen ja tytär oli sitten kysynyt, että no äiti, miksi sä lähdet tänään töihin? Ja sitten hän on selittänyt, että koska menen kouluttamaan. Ja sitten hän kysyy, että miksi sä koulutat? Ja sitten hän, haluan antaa ihmisille työkaluja työnhakuun. Ja sitten, että no miksi sä haluat tehdä niin? Ja sitten hän on pitänyt oikeasti niin kuin pohtia omia motivaatioita ja mikä tässä hänen työssään on parasta. Ja lopulta hän päätyy tähän, että miksi sä et sitten, tytär kysyy, että miksi sinä et halua kenenkään saavan työuupumusta? Niin hän vastaa, että haluan tehdä kaikki niin, että ihmiset olisivat onnellisia, omia aitoja itseään. Että aika tommosiin perustavanlaatuisiin totuuksiin päädytään, mutta siis nehän on niitä, mitä varmaan kannattaa sisäistää. Kun mä esimerkiksi mietin sitä, että miksi mä haluan tätä työtä. Mä haluan työskennellä isommassa lehdessä. Ja sitten mä mietin sitä, että no miksi mä haluan isompaan lehteen. Että miksei
miksei pieneenkin lehteen, nekin on kivoja. No, mä haluan isomman työyhteisön. Mä tykkään siitä, että kuvaajaa erikseen. Mä saan keskittyä kirjoittamaan. No, miksi mä haluan keskittyä kirjoittamaan? Ja no, mä tykkään kirjoittaa pidempiä, syvällisempiä juttuja ja sellaisia reportaaseja, hyödyntää tarinankerrontaa. Mä sain paljon parempia vastauksia sitten kerrottua. Toi on tosi hyvä ja niin kuin valmiiksi tuntuu niin kuin oikeasti perustellulta vastaukselta. Kyllä mä toivon, että mä saan sen paikan. Jos en saa, niin mä saan jonkun muun työpaikan. Niinpä. Tosiaan siis tää on meidän podcastin ensimmäinen kirja ja ensimmäinen jakso. Ja meidän ajatuksena olisi tosiaan käydä läpi nämä kirjat. Ja sitten jos siellä on tehtäviä, niin ehkä kokeilla niitä ja kertoa, että miten ne on toiminut. Ja sulla oli heti tämän kirjan kanssa ideat parista tehtävästä, mikä sulle oli jäänyt mieleen. Muistaakseni, mitä ne oli? No mun mielestä semmoinen, mikä mua herätteli miettimään, että mitä mä haluan tehdä työkseni, niin oli se, että mitä olet aina tehnyt mielelläsi? Kysymys. Lapsuusunelmat, eikö niin? Lapsuusunelmat. Se liittyy just noihin niihin luontaisiin vahvuuksiin. Joo, löydä luontaiset vahvuutesi. Mitä sinä muistat tehneesi aina mielelläsi? Mikä oli sinun lapsuuden unelma-ammattisi? Mitä jos unelmoisit yhtä vapaasti nyt? Mikä oli sun lapsuuden unelma-ammatti? Mä muistan, mitä mä vastasin silloin 6 kuukautta sitten. Ja mä oon ajatellut, että nyt mulla on 6 kuukautta aikaa keksiä joku parempi ja fiksumpi vastaus. Mut ei mulla. Sä haluaisit olla ninja, Mä haluaisin olla ninja, kirjailija tai futari, eli jalkapalloilija. Ei mulla ole sen diipimpää. Ne oli siistejä. Ja jotenkin semmonen siis... No mulla on aika paljon niinku... Mä tykkäsin sekä urheilusta ja lukemisesta. Ne oli niinku ne mun jutut. Tykkäsin siis urheilusta ja lukemisesta. Tavallaan sit tietysti mielenkiinnon kohteet vaihteli sen hetkisen harrastuksen mukaan, niin kuin ne tekee nykyäänkin. Mutta jos jossain kohtaa se oli jalkapallo, ja sitten jossain kohtaa Turtlesit oli kova juttu, niin sitten halusi olla ninja. Ja sitten yleisesti ehkä se kirjailijuus tuli, kun tykkäs tarinoista, tykkäs lukemisesta, tykkäs musiikista, tykkäs tarinan kerronnasta ja kuuntelusta ylipäätään. Ja se on varmaan ehkä se, mikä mua on vienyt pisimmälle. Mutta mulla on sellainen olo, että oli mulla muutakin, mutta mä en ehkä muista. Mutta lapsena on aika monta unelma-ammattia. Ja vielä sanon sen, että mulla harvemmin oli mulla ei ollut mitään selkeää ammattia. Mä muistan, että mua jossain kohtaa vähän harmitti se, kun oli jotain kavereita, jotka oli, että haluan olla lääkäri tai palomies. Ja mä oon silleen, että oispa mullakin tollain, mihin voi mennä kouluun. Mua harmitti toi lukiossa. Mä olisin yläasteelta halunnut mennä suoraan Amiskaan ja siitä sitten töihin. Mutta ei mulla mitään hajua, mihin Amiskaan mennä. Mä mietin levysepähitsää ja muun muassa logistiikkaa, mitkä on ei voisi olla ehkä kauempana siitä, mitä mä nykyään teen. Eli opiskelen kirjallisuutta ja sitten on toimittajana. Mutta toisaalta se on tosi siistiä, koska jotenkin ei ole ikinä sulkenut pois mitään mahdollisuuksia. Totta. Ja siitä päästäänkin mun lapsuuden unelma-ammatteihin, mitä oli radiotoimittaja ja mä halusin olla toimittaja ja halusin olla uutisten lukija. Sitten mä tietenkin halusin olla myös balleriina. Laulaja halusin olla, tietenkin. Odotin pop-tähteä. Ja sitten maalarikirjailija. Niin, siis mun unelmathan ei ole muuttunut mihinkään periaatteessa. Mä tiedän realistisesti, että musta ei voisi tulla laulajaa ja en mä silleen kiinnosta se ammattina. Mutta mä voin olla laulaja muuten laulaa huvikseni, maalata huvikseni ja katsoa mihin se johtaa. Ja ehkä mä en pääse välittömästi suoraan kävelemään radioon, mutta mä voin aloittaa tällaisen podcastin. Ja tavallaan eihän se, lapsena siitä aina puhuttiin haaveammattina. Jos sen silleen uudelleen sanottaa silleen, että no mitä sä haluat tehdä isona. Niin. Niin kyllähän sä teet kaikkea Kyllä sä laulat, kyllä sä maalaat. Niin. Ja sitten täällä oli just tosi hyvä, täällä oli tosi hyvä ajatus, että sun päivätyön ei tarvitse olla sun unelmatyö,
toi. On ihan okei tehdä olla vaikka kassalla töissä, jotta sä saat rahaa siihen, että sä voit pitää nukketeatterin viikonloppuisin. Et jos sun unelma on pitää nukketeatteria, mutta se ei työllistä sua kokoaikaisesti, niin jos sulla on ihan ok tehdä kaupassa töitä, että se ei kuluta sua henkisesti loppuun, niin sit sun kannattaa tehdä kaupassa töitä, jotta sä voit viikonloppuisin pitää sun nukketeatteria. Niinpä. Ja tavallaan se on siisti ajatus, että voi olla just jopa useita unelma-ammatteja. Se on vähän eri asia kuin toi, mutta jos sulla unelma on, että sä voit tehdä monenlaista, niin sekin on mahdollista. Tietty onhan se vähän, huomaa varmaan, että on muuttunut niin kuin diskurssit ja yhteiskunta, kun nyt meille tavallaan pitää jotenkin sanoa erikseen, että niin on okei olla kaupassa töissä, kun kuitenkin silleen niin kuin muutama kymmentä vuotta sitten ei se olisi ollut sellaista, mitä niin kuin valitaan tai mitä pohditaan. Että jotenkin silleen, joo, mulla ei ole tästä paremmin muotoiltua ajatusta nyt, mutta niin kuin, kyllä tämä on selvästi suunnattu niin kuin ehkä tähän päivään tietylle ihmisryhmälle. Sellaisille haaveilijoille. Ja ehkä tietyllä tavalla, tämä on nyt vähän spoileri siitä, mitä on tulevan pitää, mutta me puhutaan aika paljon muissa kirjoissa siitä sellaisesta, miten aika monessa se niin kuin lopputulema on, siis monessa self-help-hoppassa lopputulema on se, että saan tehdä mitä haluan, minusta tulee yrittäjä. Niin tietyllä tavalla tämä on Pajusen oma niin kuin lisäys siihen. Tämä on aika samassa linjassa ehkä sen kanssa. Niin hän on ryhtynyt yrittäjäksi. Aika monesti nämä self-help-oppaiden kirjoittajat on heitä, jotka on ryhtyneet yrittäjiksi. Ja kirjailijoita tai mikä se on, elämävalmentajia? Uravalmentajia. No elämänvalmentajakin on. Niitäkin on. Okay. En mä ole varma, että onko näistä niin kuin meidän lukemista niiden kirjailijoita, että onko he elämänvalmentajia, en nyt muista, mutta siis tuo on ihan oikea ammatti. Mutta Riikka Pajusellehän oltiin sanottu hänen niin kuin, koko elämän ajan, että älä ryhdy yrittäjäksi. Yrittäjät on aina töissä, en suosittele kenellekään. Mutta sitten hän on löytänyt oman tavan olla yrittäjä. Hän on asettanut ne rajat ja sitä mä niin kuin ihailen. Ja mä haluan myös itse pystyä siihen, että mä pystyn pyytämään. Että mä haluaisin 4-päiväisen työviikon. Mielestäni 4-tuntisen työviikon. Se olisi mahtavaa, mutta ei välttämättä. Mä haluan olla semmoisessa työpaikassa, missä mä haluan olla ja haluan tehdä töitä. Yksi näitä tehtäviä oli tää uskomuksia. Että millaisia uskomuksia oot pitänyt toteena elämässä aikana? Sulla on se kirja auki, niin voitko lukea siitä tehtävästä? Mikä sen tehtävän nimi on? Lukuminen. Millaisia uskomuksia sinä olet omaksunut elämäsi varrella? Listaa kaikki mielesi tulevat elämän opit ja vanhempiesi ajatukset, joita olet kuullut usein. Katso uskomuksiasi silmästä silmään. Ovatko ne totta? Ja sitten se, että miten niitä voisi muokata olemaan totta. Eli nimenomaan uskomuksia omasta itsestäsi, adjektiiveja. Ja elämästä. Okei. Okay. Eli se leimatehtävä oli se, että onko onko sulla laitettu jotain leimoja ja pitääkö ne paikkaansa ja haluatko sä, että ne pitää paikkaansa. Et esimerkiksi se, että on reipas, niin se on leima, että minä olen tämmöinen reipas. Ja voit sitten miettiä itse, että haluatko olla reipas ja kuinka totta se on ja olisiko siellä nyt kuitenkin myös vähän jotain haavoittuvuutta eikä pelkkää reippautta. Että mitä kaikkea muuta sä oot kuin ne leimat. Ja toisaalta sitten, että jos sulle on aina sanottu, että sä oot tosi hyvä piirtämään, niin ehkä sä oot. Hyväksy se leima. Se voi ehkä. Mutta nämä uskomukset, niin mulla on ollut tosi vahvana uskomuksena tosi pitkään, että ei voi tehdä jotain, jos siinä ei ole täydellinen. Ja totuus on se, että aina voi tehdä jotain. Ja teemme juuri nyt jotain. Niin. Ja tuskin tulee täydellistä, mutta tuskin. Mutta täällä ollaan eetterissä, sinun korvakäytävissä. Ja sitten myös tämmöinen, aina on olemassa joku, joka on sinua parempi. Tämä on semmoinen uskomus, mikä mulla on ollut. Ja ehkä sitä voisi muokata siten, että silti voi tehdä. Tai että aina on olemassa joku, joka on sua huonompi. Niin. Entä sitten? Tavallaan tässä on nyt kyse kuitenkin susta. Niin. Niin. Kaikki palaa takaisin tämmöisiin vähän höttöisiin kliseisiin, mutta että kukaan muu ei voi olla yhtä hyvä sinä kuin sinä.
Ja mulla on tämmönen, niinku, kans tulee semmoinen kliseet, mutta kun sitähän tuo on. Ja niin se vaan on, vaikka se maistuu pahalle. Sinun täytyy olla oma itsesi. Se maistuu imelältä, mutta ehkä ne reijät voi porata sitten hampaista. Nimenomaan. Auttaako sua toi kiinnostuskartta? Kiinnostuskartta. Se oli siis se, että mistä, jos ei hajuakaan, että mitä haluaisi tehdä. Niin laita vaan kiinnostuksia ylös ja jaottele niitä eri osa-alueisiin. Tee sellainen kartta, että mikä sua kiinnostaa. Oli niin pieni tai iso asia kuin hyvänsä. Niinpä. No, mua auttoi kyllä siis, se on yksi harvoin, mitä mä silloin ehdin tehdä 6 kuukautta sitten. Ja että siinä oli ne kategoriat. Sehän tässä on tää suurin apu, että kyllähän mä voisin päivät pitkät kirjoittaa, mikä mua kiinnostaa, mutta kun mä en osaa jaotella niitä. Niin siellä oli tällaisia kategorioita kuin oma kehitys, mitä haluaisi kehittää, harrastukset, mitä haluaisi tehdä, ihmissuhteet, vuorovaikutus, luovuus. Niin tässä niinku parasta oli ehkä, että sit sai listata myös sellaisia juttuja, jotka kiinnostaa, mutta joita tällä hetkellä jotenkin ei ehdi millään tavalla toteuttaa tai eikä edes välttis halua. Mulla oli esimerkiksi täällä kiinnostuksissa ilmiöissä muoti ja vaatteet, jotka on musta ihan tosi siistejä juttuja, mutta en mä kyllä niistä tavallaan aika vähän mä niitä niin kuin arkipäivässäni mitenkään harrastan tai toteutan. Sä silloin sanoit, että sä haluaisit enemmän kiinnittää huomiota muotiin ja pukeutumiseen, niin ootko sä tehnyt sitä? En, mutta ei mua haittaa. No sittenhän se haittaa. Niin. Täällä oli myös se arvotehtävä, että listaa omat arvot ja laita ne tärkeysjärjestykseen ja katso, että elätkö sä sun arvojen mukaista elämää. Onko muoti sulle tärkeä arvo? Ehkä toi on se, että ei se mulle sinällään tärkeä arvo ole. Se on jotain, mikä musta on niinku hienoa, mutta mulla on monia muita juttuja, jotka on musta arvokkaampia kuin se. Et se on jotain semmoista, mikä kyllä inspiroi ja olisi kiva tehdä enemmän. Ja tämmöisiä niinku pieniä mukavia kimpaleita. Ja sitten mulla oli täällä muun muassa, että haluaisi liikkua enemmän ja näin vuoden vaihteessa sama uuden vuoden toivehan saman esitin ja olen yhtä vähän se toteuttanut, kun elän nyt jotenkin niin kiireistä elämää. Mutta se on kuitenkin hyvä laittaa ylös. Et jotenkin on ehkä oppinut sen, että siitä kyllä tulee iloa. Ja siis Riikka Pajunenhan kirjoittaa tässä, että ei pitäisi tehdä semmoisia abstrakteja, niinku liikun enemmän, vaan semmoinen käyn lenkillä kerran viikossa. Totta. Ja semmoisia, mitkä niinku pystyy toteuttamaan. Et mulla on tavoitteena, tämä kuulostaa jotenkin tosi hirveältä. Mä vihaan myös liikuntapuhetta jostain syystä. Se on jotenkin niin semmoinen, joko se on sellaista fitness tai sitten sellaista laihdutuskeskeistä, toksista. Tai sitten se on sellaista, että yritetään tavoitella sellaista absoluuttista täydellisyyttä, jos siihen et pysty, niin ihan samaan maata sohvalla. Niin mä oon siis pyrkinyt kyykkäämään joka päivä. Ja se on auttanut mun nivelkipuihin. Mulla 5 vuotta sitten, niin mulla oli melko usein nivelkipuja, ei mulla nykyään enää ole. Ihan huippua. Joo, liikunnassa on kyllä toi sudenkuoppa, että sitä on niin helppo mitata, niin sit se on usein silleen perfektionismi iskee päälle tai joku semmoinen kilpailuaivot. Ihan hyvin voi aloittaa sillä, että venyttelee joka aamu. Kyllä. Eikä edes tarvitse joka aamu, jos se tuntuu mahdottomalta, vaan... Tässä nimenomaan just sillä tavalla niinku... Sä niinku voit nostaa sun kädet ilmaan ja sitten laskea ne alas. Mut joo, tää ei ollut elämäntapa podcast sinällään. Tavallaan tästä voisi puhua aika paljon. Mut... Sitä sivuttiin tässä kirjassa, niin ei tää ole aiheen vierestä. Niin. Joo. Mulla vaan huomaa, että tulee koko ajan oma tunto vaan jotenkin niin kuin huono omatunto liikunnan puutteesta. No mun mielestä se on ihan turhaa, koska suuri osa ihmisistä liikkuu liian vähän, niin onko se nyt sitten kauhean häpeällistä? Tai aina sille huono omatunto, tarviiko siitä koko ajan itse häpeää? Sitä mä tarkoitan. Mulla ei ole häpeää, mulla on vaan se, että mä tiedän, että mulla olisi parempi fiilis, jos mä ehtisin tehdä sitä. Mutta sit mä en oo ehtinyt. Ja sitten ehtyminen on aina niin abstraktia, koska aika on niin mystinen soppa, että sitä mukaan ei ole, ja sit sitä kuitenkin olisi. Ja, niin. Mut ei aina ole. Sitä joskus katsoo sitä omaa ruutuaikaansa, 7 tuntia.
Oisinkohan mä voinut tehdä tuolla ajalla jotain muuta? Ja mä oon huomannut, että oisin. Taas spoileri tulevista jaksoista, mutta musta tuntuu, että some- ja ruutuaika on jotain, mihin me aina palataan. Niin ja on. se ei ole sattumaa, koska se vie ihan tosi paljon. Jep. Palataan tähän kirjaan. Voitaisiin palata taas tähän rakenteeseen. Nämä ensimmäiset 5 lukua on näitä, että miten löytää intohimoja ja kiinnostuksen kohteita ja herätellään niitä. Ja mun mielestä se tehdään tosi hyvin. Mitä mieltä sä oot siitä? Musta nyt tämä rakenne on sille, että aloitetaan sellaisista ihan perusasioista, että hei, kenen kanssa sä voit puhua ja mietit, mitä sun arvot on ja mietit, miksi sä haluat niitä töitä, mitä sä haluat ja mikä sua kiinnostaa, mikä sua on joskus kiinnostanut ja missä sä oot hyvä. Ja sitten mennään siihen, että miten edetään unelmatyöhön ja ehdotetaan sitä, että voisit sä tuunata sitä nykytyötä. Kyllä siis etenkin tälleen tämän kirjan nyt pari kertaa lukeneena, niin tämä rakenne on tosi selkeä. Niin tämä alkaa näillä ensimmäisen luvun otsikkoon, miten aloitan uramuutokseni, ja toisen luvun otsikkoon, miten olen oma itseni rohkeasti. Nämä on tosi isoja kysymyksiä. Mä muistan silloin ekaa kertaa, kun tämän lukin, niin oli silleen, että no tässä on aika paljon, että Mutta sitten sukelletaan niihin konkreettisempiin tehtäviin. Mä tykkäsin, tässä oli toi Ole ylpeä iästäsi, niin mulla on ollut semmoinen suuri, voi ei, mun täytyy nyt aloittaa ja nyt tehdä. Myös silleen 8-vuotiaan. Mun täytyy nyt 8-vuotiaan? No tyyliin. Mä oon lapsena kuitenkin vähän tavallaan. Mun aina koin semmoista, että että jos mä en nyt ala tähtäämään sille alalle, mihinkä mä haluan, niin sitten on myöhäistä. Ja musta ei voi tulla koskaan jotain lapsivirtuoosia, jos mä en nyt. Mutta toi on tosi inhimillistä ja siis tavallaan samaistuttavaa, koska jos sä oot yhtään... Musta ei voi tulla koskaan nuorinta politiikan toimittaja. Mä oon liian vanha siihen nyt. Onko hyvä olla nuorin toisaalta? Ikä on. Niin onko? Ja sit mä oon pelottanut se, että hetken, että mun täytyy nyt tehdä oikeita valintoja, jotta sitten kun mä oon 40, niin mä en oo silleen, mitä mä oon mennyt tekemään. Mut sitten tässä Riikka Pajunen on sillä, että ihan hyvin voit 40-vuotiaana vaihtaa uraa, että sä oot työmarkkinoilla ihan kuuminta hottia, koska sulla on sitä tätä tuota kokemusta ja vielä kuule monta vuotta edessäsi. Ja he siis 40 siis on nuori. 60-vuotiaskin on nuori. Kun miettii, varsinkin nykyikäisenä, tai nykylääketieteellä, niin kyllä. Niin. Mikä sun pointti oli? Ja se mun pointti on se, että koskaan ei ole liian myöhäistä ajatus, auttaa myös meitä nuoria höllentämään vähän taaksepäin, olemaan silleen, että no niin, ei ole liian myöhäistä. Sitten kun mä oon vanhempi, niin mä voin muuttaa uraa ja mä voin vaan nyt olla ja katsoa, mihin se johtaa. Ja siis mullahan oli ennen tämä ajatus tosi selkeänä, että mä voin vaan ajelehtiä ja olla ja mennä. Mutta sitten jotenkin, kun tämä korkeakoulun loppu alkaa häämöttää, ja mulla ei yhtäkkiä olekaan sitä turvapaikkaa, eli sitä, että mulla on tämä koulu tässä, ja mulla ei ole sitä turvapaikkaa kohta enää, niin mä oon oikeassa maailmassa, mä oon oikea aikuinen ihminen sitten. Niin se kriisi on tullut nyt sitten jälkijunassa, voisiko sanoa, mutta kyllä mä alan taas palata toi on taas siihen. sitä ikäpuhetta, että se olisi jälkijunassa. Mä luulen, että tosi moni käy sen läpi tuossa kohtaa. Totta, joo. Koskaan ei ole liian myöhäistä saada kriisiä. Kriisistä kriisiin. Mutta siis, joo. Ja just se tunne siitä, että aina on jotenkin liian vanha. Ja se tai on liian ihan, nuori. Tai liian nuori. Se on absurdia, mutta kyllä se vähän vielä haluan ehkä jotenkin nousee ne semmoiset, ei kriittiset, mutta jotenkin pohdituttavat asiat esim. Tuostakin jutusta tässä kirjassa. Se, että kyllä tämä on suunnattu selvästi semmoisille vahvasti uratietoisille ihmisille esimerkiksi. Että jotenkin jos ajatellaan vaikka, että jos sä oot ihminen, joka haluaisi unelmaan perustaa perhe nuorena, niin tässä kirjassa ei kyllä sit puhuta siitä mitään. Tässä ei puhuta esim. Perheen ja työn yhdistämisestä. Joo, tämä on hyvin siis urapainotteinen kirja. Että eihän se siis mun mielestä hyvä, että on selkeä tavoite tällä kirjalla. Mutta ehkä silleen just olla tietoinen siitä, että mitä varten tämä kirja on.
Ja sitten, no kirjoitettu 18 vai 19? 2019. 19. Eli ennen koronaa. Ennen koronaa ehkä se oli juuri pointtini, että en tiedä mikä työmarkkinoiden tilanne tällä hetkellä on. Huono! Siis verrattuna 19 kyllä. No tässä siis sanotaan se, että älä katso niitä huonoja työttömyyslukuja. Että tee silti sitä, mitä sä haluat. Ja sitten täällä myös sanotaan sitten vähän lopummalla puolella, että mieti, että niin kuin mitkä on sellaisia asioita, joihin sä voit vaikuttaa, ja mitkä on sellaisia asioita, joihin et. Ja sitten tämä työmarkkinoiden huono työttömyys, ei ole työpaikkoja, niin se on sellainen asia, mihinkä sä et voi vaikuttaa, joten se on sun ympyrän ulkopuolella, sun vaikutusalueen ulkopuolella. Joten siitä on turha stressata. Mä vihaan tätä, siis niinku, koska siis totta kai se stressaa, että ei ole työpaikkoja. Nyt on esimerkiksi sellainen tilanne, että lapsia ei synny, joten kätilöt menettää niiden työpaikkoja koko ajan. He työllistyvät kasvatusalalle. Kasvatusalalla on paljon kätilöitä. Wow. Joo. Että siis on niinku tämmöisiä realiteetteja, että joillakin aloilla on ylitarjontaa työntekijöistä. Mutta ehkä siinä sitten pitää vaan miettiä, että no, onko se semmoinen asia, mitä sä haluat palaavasti. Että jos se ei ole semmoinen asia, mitä sä haluat palaavasti. Niin kun mä en aidon palaavasti halua olla laulaja niin kuin työkseni, niin en mä sit yritä. Siellä on ylitarjontaa jo. Mutta ehkä myös se pointti oli tässä se, että ja musta Pajuinenkin sanoi jossain vaiheessa, että ei stressiä myöskään, jos et keksi, mitä sä haluat palaavasti. Mutta tietyllä tavalla myös tämä on kirjoitettu ihmisille, että nyt sä löydät sen sun suuren intohimon. Sitten, mutta niinku, on okei, jos sitä ei ole, jos koittaa selvitä. Mä myös tästä niinku, tämän kirjan avulla opin sen, että mulla on monta intohimoa. Ja mun mielestä toimittajan työssä se on niinku, tosi hyvä vahvuus, että mä kiinnostaa niinku, monet asiat. Ja mä en osaa päättää sitä, että mitä mä haluan opiskella esimerkiksi sivuaineena. Samalla kun professori sanoo, että sun pitäisi ehkä haalia enemmän näitä kokonaisuuksia eikä säläkursseja. Miksi sä et ole käynyt ollenkaan aineopintoja mistään sun sivuaineesta? Ja näin, siitä olisi hyötyä syventyä johonkin aiheeseen. Mä mieluummin syvennyn aina silleen välillä ja vähän joihinkin juttuihin. Niin sit pitää miettiä, että hetkonen, tämähän on mun vahvuus. Ja että missä työssä tää olisi hyvä asia. Niinpä. Et silleen yleisesti, mitä tämä kirja mulle niinku heti ekoilla sivulla jotenkin opetti, oli se, että miten tämä määrittelee elämäntehtävän. Että tässä korostetaan tosi paljon niitä niinku omia arvoja. Elämäntehtävä voi olla joku semmoinen niinku henkinen velvollisuus, tai sitten se voi olla jotain, minkä sä koet intohimoksi. Et on monia tapoja, mutta ennen kaikkea se, että jotenkin se oma tärkeys. Mut kuitenkin, se mikä on sinulle itsellesi tärkeää. Ja mulle se jotenkin resonoi ihan eri tavalla nyt kuin silloin 5 vuotta sitten. Mun elämäntilanne on siinä mielessä erilainen, että mä oon nyt jonkinlaisissa töissä. Ja ne on ehkä just alallisesti sellaisia, että just semmoinen duuni, missä kyllä saa tehdä mun mielestä tosi tärkeitä juttuja. Huomannut sitten oikeasti sen, kuulostaa taas kliseiseltä, mutta miten paljon se painaa siinä, että miten sitä työtä niinku jaksaa ja miten motivoitunut siitä on. Mutta siis, että jotenkin ihan eri tavalla käytännön kokemusta tästä. Että on arvojen mukaista. Ja ne arvot välttämättä ei ole niitä, mitä mä oon listannut 6 kuukautta sitten ensimmäisenä, mitä olisi tullut mieleen. Tai niitä olisi osannut sanottaa. Mitä arvoja tässä nyt sitten on? No mulle se on ollut esimerkiksi niinku ihmisten kanssa oleminen. Eikö sä ennen tykännyt olla ihmisten kanssa vai onko sä nyt silleen... Hei, mä oon tottunut tekemään suurimman osan duunistani yksin. Ja vielä meidän alalla silleen tosi paljon yksin. Eli humanistisella alalla, jossa kirjoitetaan esseitä. Ja tietyllä tavalla mä oon ollut suht hyvä siinä. Mä oon ajatellut, että se on siksi jotain, mitä mä niinku haluan erityisesti. Eikä mua se varmaan haittaakaan.
Mutta on tosi kiva tavata työssä muita ihmisiä. Ja on tosi kiva, että tavallaan siinä työssä työ on muiden ihmisten tapaaminen tällä hetkellä. Ja niinku, vielä se, että mä oon ajatellut, että mä en ole siinä hyvä, ja se on aika raskasta, mutta kyllä se on aika siistiä. Mutta tässä kirjassa kehotetaan erottamaan toisistaan vahvuudet ja kiinnostuksen kohteet. Ja näistä tärkeimpiä on kiinnostuksen kohteet. Motivoitunut työntekijä on aina parempi kuin sellainen työntekijä, joka osaa, mutta ei halua osata. Et esimerkiksi mä olisin tosi huono jossain matematiikkatyössä, koska vaikka mä oon hyvä matematiikassa, niin ei mua kiinnosta matematiikkaa ollenkaan. Niinpä, toi on kyllä hyvä pointti. Miten se meni? Vahvuudet ja kiinnostuksen kohteet. Joo. Ja oliko se, että intohimo on sitten kiinnostus plus vahvuus? Vai miten? Niin se taisi olla. Matematiikkaa. No niin, sivulla 77 sanotaan, erota haluaminen ja osaaminen. Haetko sinäkin tehtäviä, joita osaat, mutta motivaatio vaihtelee? Johonkin on kovaa palo, toiset tehtävät taas ei kiinnosta lainkaan. Nopein tapa työllistyä on hakea tehtäviä, joihin sinulla on sekä osaamista että vahva motivaatio. Motivaation avulla pääset jo pitkälle, sillä läheskään aina ei tarvita edes osaamista. Koskaan ei valita hakijaa, jolla ei olisi vahva motivaatio. Intohimosta sanotaan siten, että motivaatio ja intohimo ovat molemmat tunteita ja ne ilmaantuvat sinulle, kun haluat toteuttaa erilaisia tarpeitasi. Sinulla voi olla motivaatio tehdä jotain, vaikka et olisi kovin intohimoisesti sitä tekemässä. Sen sijaan voit tehdä intohimoisesti asiaa, johon sinulla ei ole suurempaa motivaatiota, ainakaan pitkäjänteisesti. Kyllä. Mä liitän ton myös tavallaan sen ihmisten läheisyyden siihen taas sparrausryhmähommaan. Että mä huomaan, että sit kuitenkin, vaikka on aika itsenäinen tyyppi, niin on kivempaa, kun on muita ihmisiä. Ja niin sit vielä liitän tämän hienosti tänne kirjan loppuun. Tämä kirjan loppu keskittyy sitten enemmän semmoisiin käytännöllisiin työnhakuvinkkeihin. Että miten teen hissipuheen tai miten selvitän, että onko alalla avoimia paikkoja. Miten hakea piilotyöpaikkoja. Vastaus on periaatteessa, että sen kun vaan lähetät hakemuksen sellaisiin työpaikkoihin, jotka eivät hae työntekijää. Itse olen saanut harjoittelupaikan tätä kautta. Kyllä, samaten. Ja täällä oli myös korostettiin sitä, että se liittyy just näihin piilotyöpaikkojen hakuun. Oliko se kysymysjuttu? Se. Tiedonkeruuhaastattelu. Eli käytännössä uratyökalu tiedonkeruuhaastattelu in English Informational Interview. Eli käytännössä eti kiinnostava henkilö, jolla on sun mielestä siisti duuni, ja sitten haastattele häntä, jos hän suostuu siihen. Ja tässä on esimerkkikysymyksiä, niin kuin millainen on tyypillinen työpäiväsi tai viikkosi, minkä koet haastavana työssäsi, mitä osaamista teillä arvostetaan, kun rekrytoidaan, ja miten neuvoisit, kun oma työnhakutilanteeni on ... Ja tavallaan toi kuulostaa myös aika jotenkin perusasioilta, mutta mulla ainakin helpotti heti, kun siihen saatan ihmiskulman, että ai niin, on joku ihminen, mä esim. Fanitan tai musatoimittajaa, jotka tavallaan tekee mun mielestä jo tosi siistiä työtä. Että siinä on jo askel eteenpäin, varsinkin tässä maailmassa, missä kaikkiin saa yhteyden aika helposti. Joo, yhteystietoja löytyy. Niin. Etenkin ihmiset, jotka on töissä, heidän työpuhelimensa, työsähköpostinsa. Kyllä. Ja kokemuksen perusteella voin sanoa, että yleensä ihmiset on vaan, ei kaikki tietysti, olkaa ystävällisiä ja kohteliaita, mutta yleensä ihmiset on kauhean innoissaan, jos joku on kiinnostunut siitä, mitä he tekevät työkseen. Koska se ei ole aina itsestäänselvyys. Jep. Mikä meidän loppukaneetti oli viimeksi? Meillä oli joku... Oota, mä kirjoitin ylös jotakin. Joskus silloin puoli vuotta sitten. Meillä oli kysymykset toisillemme. Meillä yleensä esitetään pari kysymystä. Opittiin ainakin se, että toi käsikirjoitettu intro oli aika vaikea meille. No nyt vaan kerron mun johtopäätökset. Se oli, että ajattelen liikaa lopputulosta enkä matkaa. Pelkään liikaa muiden reaktiota, myös epärealistisessa mielessä. Ihmiset tekevät muita töitä toteuttaakseen muita unelmiaan, ja päivätyön ei tarvitse olla absoluuttinen unelmatyö.
Okei, loppukysymyksenä. Mitä tekisit, vaikka siitä ei makseta? Toi on kiva. No tätä podcastia on ollut tosi kiva tehdä. Joo, tätä mä tekisin, vaikka tästä ei maksettaisi. Niin kuin ei maksetakaan. Niin kuin ei maksetakaan. Tässä saa puhua muille ja itsestään. Parasta. Mä opettelen sitä vielä, mutta ei ihan tästä. Ja niin. Kyllä mä varmaan myös kirjoittaisin, riippuu vähän mitä, mutta mä kirjoitan joka tapauksessa. Joo. Juttelisin ihmisille. Aika monella varmaan vastauksena olisi, että selaan Instagramia tai tikkelitokkelia. Mutta jos sitä laajentaisi vähän sen. Mä ainakin maalaan ja teen tätä podcastia. Mitä sä tekisit, jos sä voittaisit lotossa? No mullakin on nämä tyyliset, että maksaisin lainat ja mä höllentäisin opiskeluiden kanssa, että mä niinku rauhoittuisin. Sitten mä varmaan vuokraisin itselleni jonkun työhuoneen, jossa mä voin opiskella ja maalata. Ehkä. Kova. Joo. Ja sitten mä palkkaisin siivoojan. Mun yksi isoista unelmista on se, että mä saan sen verran palkkaa, että mä voin kerran kuussa palkata siivoojan. Koska se veisi vaan sitä niinku työtaakkaa silloin, kun ei jaksaisi siivota, niin oman kodin siivoaminen on vaikeeta. Mä oon ollut siis siivoajana töissä ja se on siis niinku ihan sama sen kuin luuttuan. Mutta niinku, sitä en tekisi, ellei maksettaisi. Ja en kotonakaan niinku, siivoisi, niinku, tekisi näitä tylsiä luuttuan lattioita, ellei haluaisi puhtaita lattioita. Ellei olisi jotenkin pakko. Ja niinku uunin pesen siksi, koska tulee semmoinen intohimo pestä uuni, mutta siihen tarvii sen tietyn niinku, fiiliksen ja ajan ja päivän. Sitten myös ostaisin talon. Ihan niinku omistusasunnon. Joo. Tässä mä ostaisin sellaisen asunnon, talon, siis niinku, että siellä olisi se mun työhuone. Atelier. Niin, oma atelier. Nämä on kaikki tosi mahdollisia unelmia. Ja sitä voi just ruveta miettimään sitä, että jos unelmoi vaan täysin vapaasti ja sitten lähtee miettimään, että no, mitenkä näistä unelmista voisi tehdä totta. Rakastan sitä, että tämän podcastin niin 6 kuukautta sitten meidän lähtökohta oli se, että meitä vähän nolotti ja hävetti ja inhotti lukea näitä self-helppeja, mutta nyt meiltä tulee ihan tosi luonnollisesti tätä. Niin, ja sitten sitä tajuaa, että sanoo asioita, kuten elämä on matka, jossa on tärkeintä ystävät, joita teet sen matkan varrella. Mä haluaisin vielä kysyä kysymyksen, joka varmaan kysytään muissakin jaksoissa, kun se vaan sopii näihin kaikkiin, että mitä kivaa tai kiinnostavaa sä ajattelit tehdä tänään, Janita? Eikös me tehdä kivaa ja kiinnostavaa nyt tänään? Tämän lisäksi. Sulla on ollut aikamoinen päivä. No joo. No mä menen katsoa silmälaseja mun puolison kanssa. Se ostaa uudet silmälasit. Se on mun mielestä viikolla. Nice. Se on mun mielestä kivaa. Tykkään olla makuutuomarina. Ja sitten myös aiotaan laittaa hyvää ruokaa ja juoda punaviiniä. Mä oon oppinut tykkäämään punaviineistä. Ja valkoviineistä. Viineistä ylipäänsä. Ei tuotesijoittelua, mutta... Niin, mutta ja siis niin, kannustan järkevää alkoholin käyttöön. Hyvä vastaus. Mitä kivaa sä aiot tänään Toivon, tehdä? että sä edes kysyit, koska mä en keksi. No mä oon mulla on vielä vähän pitkä päivä edessä, mutta mä oon mahdollisesti menossa tapaamaan mun kaveria, jolla on koira käymässä. Ja Nice. Mä toivon, että se on kivaa. Nice. Ja sitten siis viikonloppu. Let's go, unet. Ajattelin nukkua. Ihanaa. Oisko tää tässä? Moi moi. Kiitos. Joo. Tämä on jotenkin tosi... Joo. Mutta mä oon tosi tyytyväinen tähän nyt. Improvisoi outro. Mä en osaa improvisoida, mä teen sen saman.